taas Mirror627 täällä. Ja mä haluaisin näyttää glitchin. Eli tähän se tarvitsee odotas. Vaikka split screenissä tai joku privates oleva kaveris. Eli mitä sä teet, vaikka sä oot tälleen. Se toinen kaveri menee niinku tänne. Tähän. Joko tähän, ihan sama. Sitten tää toinen tyyppi täytyy mennä tälleen. Tästä täytyy olla Tactical Knife ja tarvittaessa Dead Silence ja Tactical Insertion ja sitten tää Throwing Knife tietenkin. Eli mitä sä teet? Sä puukotat niinku tälleen. Niin puukotat ja painat tätä heittonappia samaan aikaan. Niin sä pääset tästä bouncella tonne. Noin. Kuten näette meinas onnistuu. Kokeile vähän tällä. No kiva. Niinku, tai jos se ei onnistu, meet vähän tätä tyyppiä, että se tyyppi on vähintään tässä reunalla. Tässä se tyyppi on. Se oli tässä vähän aikaa sitten. Teidän on pakko liikkua samaan aikaan. Mutta te voitte pysyä paikallakin, mutta sit se hidastaa sitä. Mä yleensä teen silleen, että mä kävelen tähän suoraan, sit puukotan ja painan sitä samaan aikaan. Noin. Ei. Toi meinas onnistuu, tuo yksi oot. Otetaan umppi. Annetaan täältä pommut. Noin. Sitten juosta äkkiä. Kun ton takia tarvii Dead Silencea, että jos sä tiput tuolta vahingossa, sä kuolet. Ja sit täkin ois voinut laittaa sinne. Noin. Ei ihan mennyt. Noin. Kuten näette, meillä on täällä tuolla on se tyyppi. Ammutaan sen. Noin. Ja sit tuolla on se taas se tyyppi. Eli toivottavasti jos tykkäsitte tästä videosta, muistakaa painaa kommenttia ja vähän tämmöstä tykkäys on ainakin sille ihan ok laittaa. Mutta mä oon Mirror627 ja moro!